Asennestudio. AK! Onko sä nyt päällä? Joo, käytetään sun taiteilijanimeä, eli AK, that's it. AK on myös sun nimi silleen yleisesti. Niin, mutta mä ajattelin, että sanoinko mä sun sukunime siihen perään, mutta... Niin. No kyllä se on droppaa, se voi olla engagement, jengi mikä sukunimi toi on. Örmälä. Kela. A.K. Örmälä. Örmälä. Sä oot... Sanoinko mä rap-artisti? Vai sanoinko mä artisti? Sä oot artisti. Muusikko. Ex-kuorolaulaja. Striimaaja. Ehkä vaikuttajakin. Mistäs me aloitettais sun kanssas? Sussa the man contains multitudes. Mä just tänään mietin aamulla. Mä olin jotenkin, miten tää tulee menee? Miten me tullaan olemaan? Mä oon vieras, ei mun tarvitse miettiä. Ei sun tarvitse sitä miettiä. Kaiken. Mä vaan tulin tänne. Sulla on tapana tehdä TikTokia semmosia, sä oot muutenkin fiksu ja pohtiva jätkä. Ja sit sä teet TikTokia semmosia hauskoja videoita. Sä myös aina sanot, että sä oot hauska ja mä oon hassu. Voidaan palata jossain vaiheessa siihen, mitkään niitten eroa. Mutta sä teet TikTokia semmosia hauskoja videoja, missä pohdit ehkä vähän syvällisiä asioita ja välillä vaan jotain kielellisiä temppuja, jotain, tiedätkö, mitä sulla on ollut. Onko maailmassa enemmän jalkoja kuin silmiä? Type shit. Onko jotain outoa, mitä sä oot pohtinut nyt lähiaikoina? Mitä sä et ole vielä ehtinyt TikTokiin kuvaa? Toi on paha, että sä kysyt, koska mä en ole mikään teatteri. Sä et voi tulla mulla ostaa lippuja ja saada sitä, ne tulee hetkessä ne asiat. Ja nyt kun sä kysyt multa, mä olen, ei vitsi, nyt mun pitää... Ei sun tarvitse mitään keksiä, vaan mietin, että jos sulla on mielen päällä... Siis kyllä mulla koko ajan, jatkuvasti, mutta ei se niinku... Jos se ei ole nyt, niin mä en muista sitä. Oikeesti? Joo. Kaikki TikTokit syntyy kans silleen, että se on siinä hetkessä, mä olen aivan, ja sit... Joo, mulla on sama. Ja sit se on aina pakko olla se eka otto. Joo. Sitten jos se koittaa ottaa uudestaan. Thank God mä olen oppinut sen. Joo. Koska ei vittu, kun on se yksi, kun mä kerran joku sana meni vähän, tai joku yksi pikku juttu, missä on silleen, tosta mä en niin paljon tykännyt. Mä tuon vaan uusiksi silleen, että kaikki muu on samalla lailla, mutta toi on paremmin. Ei mitään chanssia. Ja jos mä olen tehnyt sen, että mä en ole tallentanut luonnoksia sitä, vaan mä oon vaan heittänyt sen meneen, niin mä kiroilen niin paljon. Se on paha. Mutta onko se tarkka tosta? Sä oot tosi hyvä puhua ja artikuloimaan ja muodostaa lauseet, niin harmittaako se tosi paljon, jos sieltä menee joku yksi sana väärin? Kyllä musta tuntuu, että usein se ehkä vie siitä, jos mun pointti siinä videossa on vähän niin kuin se, että nyt artikuloidaan, niin sitten jos siinä tapahtuu tommoinen juttu, niin se vähän niin kuin vie sen koko pointti. Okay. Mutta sitten välillä saattaa tulla vähemmän semmosia. Ei vaan mitä mä oon semmosia. Joskus tulee jotain, mutta mä en edes huomaa, jos ei se ole niin kuin isossa osassa sitä. Joo. Ja mikä on hassu ja hauska ero? Sä sanot aina, että mä oon hassu ja sä oot hauska. Hassu on niin kuin tahatonta. Mä oon vaan vittu tyhmä äijä. Ei, sä oot viisas äijä, mutta sä oot hassu. Sä oot hassu. Kun sä elät sun elämää, sä oot hassu. Kaikki on silleen, ai vitsi, miten hassu. Hassu on vähän silleen söpö, koska se on silleen hassu. Ja sit hauskaa on mitä? Hauskaa on silleen, vittu sä oot läppäi. Niin. Onko sä harjoitellut olemaan hauska vai tuleeko se luonnostaan? En. Se vaan tulee. Onko sä aina ollut hauska? Nyt tää kuulostaa vittu tilannut. Tuleeko luonnostaan? Ei, kyllä pitää osata kehuittaa. Mutta mä oon oikeesti hauska. Kyllä mä sen myönnän. Mä en sanonut, että sä et myönnä sitä. Kyllä mä sen myönnän. Mä vaan niinku itselleni myönsin sen nyt, että mä oon oikeesti hauska. Vitun kova. Ja ei toikaan ei kuulosta niin hyvältä. Point being, mä en oo harjoitellut sitä, mutta se on tullut jostain. Mistähän se on tullut? Se on nimenomaan niin kuin tilannehuumori, sitä mä arvostan. Se on niin kuin huumorin parhautta, koska se syntyy siinä hetkessä ja se vaatii semmoista nokkeluutta ja nopeaa ajattelua. Joo, harva ihminen pystyy olemaan hauska silleen on command. Silleen, että sanoo jotain hauskaa. Niin no se, jo siihen ei pysty, joo. Sitä mä en oo. Joo, ei kukaan ole, paitsi ehkä stand-up-koomikot. Onko nekään, jos sä oot silleen, ole hauska nyt. Niin ethän se niinku, ei toi on maailman epähauskin setup. Improvisoijat. Se on ihan sairasta touhua. Mä katson jotain podcasteja, missä on välillä semmosia impro-ihmisiä vieraana. Ja sit se koko podcasti on vaan semmoinen 2 tunnin bitti. Ja kun siellä improvisoinnissahan tärkein se yes and. Niin. Ihan sama mitä joku sanoo. Mä rakastan kaikki impro-juttuja. Joo. Niin hauskoja. Sitten ne vaan jatkaa sitä ja 2 tuntia putkea. Ihan sama mitä se toinen sanoo. Mä kuuntelin niitä juttuja, että okei, nyt mulla menisi jauhot suuhun, nyt mulla menisi jauhot, nyt mä en osaisi enää vastaan. Ja sitten ne vaan jatkaa. Niin ehkä tommoset ihmiset osais olla. Mutta osaisiko silloinkaan olla vaan, että olen nyt hauska? Niin, en mä tiedä.
Mut tilannehuumori on. Ja siis mun lempi niin kuin läppä on se, että me ollaan porukas ja sit tapahtuu jotain hauskaa. Tai joku sanoo jotain hauskaa. Ja sit puoli tuntia myöhemmin mä teen out of nowhere callbackin siihen hauskaan. Callbacks on nerokkaita. Ja se toimii joka ikinen kerta. Varsinkin ihmisiä, jotka ei tietoisesti mieti hauskuutta tai hauskuuttamista. Mä väitän, että säkin ihmisenä, joka tykkää olla hauska, niin sä välillä mietit, että mikä olisi hauska juttu, miten voisi olla hauskempi. Tai mikä olisi hauska juttu sanoa, varsinkin niissä tilanteissa. Niin, tai musta tuntuu, että mä en vie sitä noin tietoiseksi, mutta kyllä kun mä olen, varsinkin kun me ollaan niinku ihmisporukassa, niin mä vähän niinku asetun semmoiset, että mä heitän läppää asemaan. Silleen. Että mä en ole tiedostellut silleen, miten mä voisin olla hauskempi. Joo, ei tietenkään. Mutta mä oon silleen, kyllä mä kiinnitän ja mietin sitä, mikä on läppäjuttu sanoa, olisiko tää hauska. Sitten mä väitän, että on olemassa ihmisiä, jotka ei ikinä mieti hauskuutta. Ja sit vaan välillä tulee hauskoja tilanteita ja hauskoja juttuja. Ja sitten oli silleen, vittu toi oli hauskaa. Mutta ne ei niinku tietoisesti mieti sitä, että mikä oli hauskaa ja miksi oli hauskaa. Ja varsinkin tommosia ihmisiä, semmoinen puoli tuntia myöhemmin callbackääminen hittaa ihan, no silleen, mä en edes muistanut tota juttua. Mä tiedän, ketä sä mietit. Mä tiedän, ketä ihmistä sä mietit. En mä mieti ketään. En mä mieti yhtään ketään. Mä tiedän. Mä mieti yhtään ketään. Sä oot sainannut Fountainille, Fountain Records, onko se Records? On, nykyisin kyllä. Kyllä, joka tekee yhteistyötä Sony Musicin kanssa, eli sulla on levyyhtiöitä, koneisto, äijä joinas Illuminatiin. Myin sielun ja mä en enää toteuta lainkaan itseäni. Kaikki mitä mä teen on suunniteltu mulle toiselta porukalta. Hyvä. Mä en tee mitään itse. Toi on tärkeä. Sanat tulee, on semmoinen sanottu kirjoitustiimi, ne kirjoittaa biisit, sävellystiimi säveltää, sitten on vaatetiimi, laittaa mulle vaatteet päälle, mä en tee enää mitään itse. Kova. Ja fillerei naamaan kohta. Joo. Fillerit tulee kanssa. Se olisi tuossa työn alla, me ollaan kokoamassa sitä porukkaa tuossa. Okei. Tää on mun ensimmäinen podcasti tuotantoyhtiöllä. Mä oon tähän mennessä tehnyt itse kaiken. Kun mulla on ollut 2 podcastia, mä oon äänittänyt, leikannut, postannut, buukannut vieraat, kuvannut, tehnyt kaiken itse. Ja nyt tää on mun ensimmäinen podcast, missä mulla on tuotantoyhtiö ja mulla on niinku tiimiä ympärillä. Ja sitten kun me launchattiin tätä podcastia, niin piti hoitaa se cover-kuva ja piti buukata vieraat ja piti aikatauluttaa, että milloin tullaan. Ja sitten siellä on joku, joka leikkaa sen podcastin sen jälkeen ja sitten ne kysyy multa, että no mikä tämän nimi on ja description. Ja sitten mulla on tuottaja, joka ehdottelee mulla kaikki juttuja. Ja sitten yhtäkkiä mä olin ihan hädässä, että mun henkilökohtaiseen ja mun intohimo craftiin yhtäkkiä ympärillä on silleen 4 ihmistä, jotka kyselee multa ja haluu auttaa mua sen kanssa. Ja se on niiden työ. Joo, ja sit se tuntuu jotenkin silleen, sehän on ihana asia, mutta se tuntuu jotenkin tosi ahdistavalta. Jep. Niin miltä on tuntunut olla levyyhtiöllä ja saada niinku tukea ympärille? No siis on se tosi jees, koska on päässyt tekemään ihan sikan paljon. Mä oon tehnyt elämäni parasta musiikkia ja sika hienoja niin kun visuaalisia elementtejä sen ympärille. Ja päässyt niin kun silleen esiintymään. Päässyt radiopreseihin, mikä oli elämän jännittävimpiä asioita hetkeen. Ja sitten oli radiopresei elikkä radion edustajat, levyyhtiö kutsuu radion edustajat syömään ja kahvittelemaan ja whatever. Ne, niin kuin, ja sitten levyyhtiö on valinnut artisteja, jotka tulevat esittämään 1 biisin ja sitten siinä on semmoinen haastattelu. Että vähän niin kuin radioille ollaan silleen, tässä on tämmöinen tyyppi. Kuulostaa ihan kauhealta. Ihan tosi kauhealta. Paitsi että mulla oli 2 putkea. Mulla oli niin kivaa. Mä olin mukava. Mä niin kuin en voisi paremmin olla neilata sitä. Vedin sika hyvin. Juttu lensi, jengi nauro, jengi viihtyi. Se oli niinku täydellinen. Sitten mä olin silleen, vitsi, tää oli kivaa. Ja huomenna uudestaan, let's go. Sitten jotain tapahtui illalla, että mä olin silleen, Ja sitten seuraavan kerran mä olin aivan paineissa. Silleen ihan silleen oikeasti, niinku, että siinä haastatteluvaiheessa mä niinku pidin, sieltä, tiedätkö, tyyliin puristelin mun kättä tosta silleen mun selän takaa, koska mä olin että miten mä saan tämän ahdistuksen hallintaan. Vaikka se eka meni täydellisesti ja mulla oli sikakivaa. That's insane. Yep, I know. Ja sitten ton jälkeen, ennen mä luulin, että on sääntöjä siihen, miten ahdistus toimii. Ton jälkeen mä olin silleen, että sille ei ole mitään. Se on vaan joku päivä ahdistaa. Ja siihen ei vaikuta mikään, niin sä et voi tehdä asialle mitään. Mikä oikeastaan antaa semmoisen pienen rentouden. Kyllä. Koska ennen mä olin silleen, että voi ei,
nukuin huonosti, tänään mua ahdistaa. Ei välttämättä. Se on helpompi hyväksyä se ahdistus, kun sä oot silleen, että hei, mulla ei oikeasti ole mitään kontrollia tähän. Se joko tulee tai se ei tule. Mä en voi, toki sä voit tehdä asioita, jotka edesauttaa sitä, että se ei tulisi, mutta se ei ole mitenkään silleen sun oma moraalinen epäonnistuminen, jos sä yhtäkkiä rupeat ahdistumaan. Onko se sulla henkistä tai niinku pään sisäistä vai fyysistä? Vai molempia? Kyllä se on molempia, koska se alkaa siitä, kun mä tunnen semmoisen pienen sydänmuljahduksen. Joo. Ja mä oon silleen, aha, no manuaalinen hengitys, okei. Sitten mä oon silleen, okei, ja nyt kuinka paljon mä katson silmiä muualle, mitä vittua se sanoo, okei, pyörrynks mä ehkä, ja sitten se on tietysti semmoinen, se on vähän niin kuin molempia. Siihen liittyy just silleen pyörtyminen, ja niin kuin, että tuntee sydämen sykkeen ja kädet tärisee ja kaikkea. Mutta sitten kyllä se on henkistä, joka johtaa fyysisiin meininkiin. Mulla on ehkä niinku se lähtee fyysisestä. Mä huomaan, että mun kaula ja niska ja kasvot rupeaa kuumottaa. Se on yleensä ensimmäinen. Niin. Kyllä mulla on se, että kun tuntee, että niinku punastuu. Joo, niin sit mä niinku syke nousee out of nowhere ja sit ehkä vähän just silleen muljahtelee. Syke. Ja sit hengitys menee pinnalliseksi. Tuntuu silleen, että ei saa edes vedettyä niinku kunnolla happea. Oh my god. Ja sit viimeinen on se, että mun kurkku tuntuu siltä, että kun mä koitan puhua, niin sieltä ei fyysisesti tuu niinku ääntä ulos silleen, kun kuuluisi tulla. Ja se on niinku ehkä se kiusallisin siinä, koska mun kuulostaa siltä, että mä rupean itkeä. Ja sit kun kaikki toi tapahtuu, niin totta kai se sit menee mun päähän. Silleen, että vittu, nyt mä näytän ihan hullut. Mun silmät on varmaan ihan punaiset, sit eikö silleen pullottaa ulos mun naamat. Kukaan ei kuule, mitä mä sanon, kun mä kuulostan siltä, että mä itken. Ja sit silleen, miten mä saan tämän lopetettua? Ai niin, toi hengitys. Mun pitää vetää henkeä syvään, toi ei tullut syvään. Ja sit se vaan, tiiäks, molemmat pahentaa toisiaan. Se on ihan sairasta. Ja sit just se, kun sillä ei oo mitään kontrollia. Mut hyvin harvoin se lähtee siitä, että mulla olisi jotenkin semmoinen olo, että mä en handlaa niin kuin päässäni. Että mä kuvittelisin. Hyvin harvoin se lähtee, niin. Niin, siitä, että jos nyt leikitään vaikka, että no silloin kun tämä podcast launchettiin, niin mut laitettiin tuohon eteen puhumaan ja mut kysyttiin muutama kysymys niin kuin mainostajien edessä. Paha. Se oli loppujen lopuksi, se meni hyvin, mutta kyllä se jännitti etukäteen. Mutta en mä siinäkään päässäni missään vaiheessa miettinyt, että pärjääks mä. Tai että voi ei, että onkohan mä hyvä tai onko mä hauska tai osaaks mä vastata. En mä epäily itteeni hetkeäkään. Mutta silti kun mä tulin tähän, niin kaikki nuo fyysiset oireet vaan pomahti. Siis joo, mutta mulla tulee niin kuin joka päivä, kun mä menen metroon, niin mä menen semmoiseen tietoiseen tilaan. Semmoiseen, että okei. Sama. Sitten mä olin, seisot tässä ja mikä on tosi outoa. Esimerkiksi sitä mulla ei tule, kun mä esiinnyn lavalla sadoille ihmiselle. Silloin mä oon silleen Mutta sitten, että siinä metrossa mä olin, voi ei. Kaikki katsovat minua, vaikka eivät katso. Lavalla kaikki katsovat kyllä minua ja sitten mä olin, mutta se on tarkoitus. Niin ne kuuluu katsoa mua. Metrossa jos ne katsoo, niin siihen on syy. Jotain menee. Jotain juttua, joku juttu. Ja sitten ne näkee sen, kun mä pyörryn. En ole koskaan muuten pyörtynyt, mutta sitten nyt, kun mä menen siihen metroon, ne näkee sen, kun mä pyörryn siihen metroon, mikä on tosi kiusallista. Onko se pyörtyminen niin kuin se final pelko? Se on mun final pelko. Se on siitä on lähtenyt mun kaikki mielenterveysongelmat, kun mä kävin luovuttamassa verta ja meinasin pyörtyä. Oikeesti? Se oli Pandora-boksi aukesi näin. Ennen sitä mä en tiennyt, mitä on ahdistus. Oikeesti? Ja ennen sitä ei ollut mitään olemassa tohon asiaan liittyvää. Ja milloin tuo tapahtui? Se oli varmaan 22-23. That's crazy. Jep, siis mä muistan niin elävästi sen, kun tiedät, jengi puhuu ahdistaa. Mä olin silleen, mikä vittu toi on? Et vaan oot ja sua ahdistaa. Mä olin silleen, että ei tuossa mitään järkeä. Et mulla oli tosi, jos mä kuvailisin mun sieluani, niin se oli silleen aukoton kokonaan. Että mulla on vaan mun ääriviivat ja se on tosi vakaa ja stabiili. Yeah. Sitten mä kävin luovuttaa verta, menisin pyörtyä, se aukesi silleen niin kuin ilmapallo ja nyt se kaikki on niin kuin all over the place. Oho. Ja siitä lähti kaikki. Ja se pelko siitä, että sä pyörryt. Pelkääkö sä sitä, että sä pyörryt ja lyöt pään? En. Vai sitä, että sä pyörryt ja joku näkee ja se on noloa? Ehkä se on niinku mä oon tosi kontrollin haluinen ihminen. Mä veikkaan, että se on niinku se, että pyörtyminen, niin mä menetän kontrollin. Ja mä oon niinku miettinyt, että se varmaan jotenkin liittyy tohon. Onko sulla jotain muuta, mitä siitä sit koitu, niin kuin sä sanoit, että kaikki sun mielenterveys siis mulla oli oikeasti niin paha niin kuin
sosiaalinen semmoinen ahdistus lähti siitä, että se oikeasti rajoitti mun elämää hetken aikaa. Kunnes meni psykoterapeutille ja sitten se jeesas, kun mä luulin, että mulla on tämmöinen maailman rarein juttu ja sitten onkin maailman yleisin juttu. Mä olin, niin sitten se vähän helpotti. Milloin myös kävi, okei. No niin. Se tapahtui. Boom. Sitten siitä alkoi kaikki tämmöinen, tiedätkö, koska pyörtymiseen, just jos mulla on nälkä, jos mä seison pitkään, jos mun pitää seistä paikallaan vaikka jonossa, niin mulla oli semmoinen oikeasti, mulla oli melkein mahdoton seistä jonossa julkisella paikalla. Koska mä pelkäsin, että nyt mun jalat on paikallaan, kaikki veri pakkautuu jalkoihin ja mä pyörryn. Se oli joka ikisessä tilanteessa, missä koska tolleen ihmiset on suunniteltu, niin, että kun ne seisoo. Ja siis ja siis tatuointeja ottaessa to this day, pahin juttu on se, kun pitää olla paikallaan, että se sheivaa ne karvat. Koska mä oon paikallaan ja nyt mä pyörryn. Joo. Vaikka kuvittelisin, että vaikka se neulat, jotka vetää sun ihoon läpi, olisi paha, niin se on fine. Mutta se kun pitää olla paikallaan ja sheivata, se on pahin. Stencil laittaa ihan kauheat kans, kun siinä pitää olla ihan paikallaan. Exactly. Mutta nykyään mä onneksi vaan niinku händeltä juttu, niin kun mä tatoin täällä, tää on sit mulle pahin ja mä meinaan pyörtyä, koska mun pitää olla paikalla. Mutta toi helpottaa kaikkiin tämmöisiä asioita. Niin, munkin sosiaalisia ahdistuksia on helpottanut ihan vitusti se, että ihan sama mihin mä menen ja kun mä tunnen sitä sosiaalista ahdistusta, niin mä oon kaikilla vaan näin. Hei nyt muuten jännittää. Jep. Mä en tiedä mikä, mutta teidän seurassa oleminen on tällä hetkellä mun keskushermostolle aivan kamalaa. Sitten kaikki on silleen, joo, mulla tulee toi sama, tietsä, aina väliin. Sitten silleen, okei, mä en ole yksitä. Okei, sä et voinut seistä jonos, mitä muuta. Ja duunipaikalla tarjottimen kantaminen oli aivan hirvittävää. Koska mä oon silleen, tietsä, ja oikeastaan mistä tahansa julkisessa paikalla, jos mä kannoin jotain tarjotinta, whatever, niin mä oon silleen, että nyt mä pyörryn ja nää lentää tähän ja mä oon tässä kaiken keskellä silleen, juomat levii ja kaikki levii. Sitten kaikkea tommoseen. Sitten sitä kautta mulla alkoi tulla yhtäkkiä semmoiset, että mä en oikein nukkunut öisin, kun mä mietin mun sydämen sykettä. Mä pelkäsin myös sydänkohtausta joka tilanteessa. Mä olin koko ajan silleen, että sydänkohtaus. Me urheilin, mä olin silleen, nyt tulee sydänkohtaus. Koko elämäni urheilleena. Aika outoa. Ja niin kaikessa yhtäkkiä alkoi tulla tämmöistä, mä oon hirveän tietoinen siitä, mitä mun kehossa, miltä musta tuntuu ja mitä siellä tapahtuu. Sitten yhtäkkiä mä huomaan sen, että mä pelkään sitä, että mä kusen housuun. Ja se oli semmoinen väki, että mä niinku oon jossain semmoinen, olipa lähellä. Ja sitten mä oon silleen, damn. Ja mä olin silleen, että tossa kohtaa että mä en enää jaksa. Ja mulla on semmoinen muistiinpano, mikä mä oon kirjoittanut, tiedätkö, silloin mä olin jo alkanut käymään psykoterapiassa. Yeah. Mulla on semmoinen muistiinpano, kun mä olin taksissa, ja mä vaan niinku tunnen, että mä silleen kusen nyt housuun. Ja mä oon kirjoittanut silleen, missä mä vaan kiroilen silleen, vittu saatana, vittun pelle, mikä vittun juttu tämä on? Kellään muulla maailmassa ei ole tätä vaivaa. Ja minä, 20-jotain-vuotias Arttu-Kalle Örmelä, meinaan kusta housuun taksissa nyt. Ja olen aivan silleen, ihmisiä kuolee joka päivä. Ihmisillä on oikeita ongelmia. Ja minä en voi istua taksissa, koska kusen housuun. Sitten mä näytin mun psykoterapeutin sua. Joo, sit se vaan kertoo. Toi on tosi normaalia. Joo. Okei. Mulla on ollut sama mut housuun paskamisen kanssa. Mun pahimpina niinku ahdistusaikoina, niin silloin kun sosiaalinen ahdistus ja muutenkin sille ahdistus on ollut pahimpana, niin siis pelko vaan siitä, että mä vaan vittu pasko housuun. Ja sitten välillä silleen, jossain julkisella paikalla hengaa vaan, ja ihan out of nowhere silleen, onkohan mä paskonut nyt vähän housuun? Joo. Ai vitsi, onkohan mulla vähän paskaa housussa nyt? Niin ja kaikki muut haistaa sen täällä paitsi mä en vaan huomaa sitä. Ja siis ikinä elämässäni mä en oo paskonut housua julkisella paikalla. Joo. Ainakaan. Siis mulla on just silleen, just toi. Onkohan mä vähän paskonut housua? Onkohan mä? Mä saatan itse asiassa nyt, aina kun mä aikaisemmin mietin tätä, niin mä en oo. Mutta mä veikkaan, että nyt mä oon. Kyllähän sä sen vittu tunnet, jos sä paskot housuun. Ees vähän. Kyllä sä sen varmasti tunnet. Toi on ihan hullu, mitä ihmismieli tekee tommosia juttuja. Satoja tuhansia vuosia evoluutioita. Sitten ei aivotti silleen, sä oot vittuun kuses. Sä oot paskonut vähän housuun. Sä oot ihan vähän paskonut housuun. Silleen, että kaikki muut huomaa paitsi sä. Ei vittu taas. Okei, jonottaminen, tarjottimen kanto, housuun. Siis kaikki noi tuli siitä melkein pyörtymisestä. Kyllä. Ja sitten vielä noi terveydelliset niin, sitä kautta mulle todettiin sitten hypokondria, joka on luulosairaus. Joka on just kehon ylianalysointia. Että nyt mä olen, tiedätkö, no sydänkohtaus on mun main op.
Joo. Se niinku on silleen, viimeksi viime yönä menin nukkua silleen, onpas syke korkea. Mutta sekin on nykyään silleen, että se ei vaikuta mun elämään oikeastaan mitenkään. Joo. Ja sit se on vähän elänyt, että vähän väliin on tuntunut, että se tulee taas backiin huolella, mutta nyt sanoisin viimeinen niinku 8 kuukautta on ollut semmoista superhiilaamisen aikaa, koska mulla on niin paljon pelottavia ja jännittäviä uusia asioita, mitä mä oon vaan mennyt head on, niin sit mulla on vähän semmoinen, että mikään ei voi enää niinku saada mua. Että mä oon kaiken ton mä tein, niin ei ole enää mitään. Mutta siis se on paras tapa, niin kuin kaikki munkin jutut on helpottunut vaan silleen altistusterapia. Jep, niin se on. Mä väitän, että ehkä 3 vuotta mä kiersin Jambon keikka DJ:nä. Ja se, että 2 kertaa viikossa menee yleisö eteen silleen vielä, että mä kävelen ensimmäisenä siihen lavalle, vähän haippaa jengiä, soittaa pari biisiä, painaa sitä nappia, kaikki tuijottaa mua. Sitten tiedätkö, siellä niinku kiertää Suomea ja siellä baareissakin joutuu aina kättelemään niinku uusia ihmisiä. Ja uudet kohtaamiset on ollut mulla nuorempana tosi vaikeat. Mä oon ollut tosi huono small talkkaa ja silleen niinku sosiaalisissa tilanteissa, niin se, että sä joudut, tiedätkö, aikuisia ihmisiä, ravintolapäälliköi kättelee ja morottaa ja soundcheckaa ja kaikkea tommoista, niin se on ollut mulla tosi kova koulu ja helpottanut. Ja sitten totta kai just kaikki niinku podcastien tekemiset ja kaikki tämmöiset, niin se, että I have been perceived a lot, joka on tuntunut ihan hirveältä alkuun. Mä muistan ekoa kertoa jotain just Sony Musicilla oltu jossain musavideopalavereissa silleen, että siellä on tiedätkö, Sony jotain pamppuja AET:riä ja sit mun artistikavereja. Sitten siellä on, no mitäs se musavideo? Sitten no Veeti osaa kertoa siitä ja koko palaveri pöytä kääntyy muuhun. Mä oon tiedätkö 19-20-vuotias. No. Me mietittiin. Mä muistan yhden palaverin kesken mun puheenvuoro. Mä jouduin olemaan silleen, että mun pitää mennä nyt vessaan. Ja sitten me otettiin niinku palaveritauko. Oh my god. Mulla ei ollut niinku vaihtoehtoa muuta kuin, että hei, mun on, ennen kuin me mennään eteenpäin, niin mun on pakko käydä niinku vessassa. Ja mä menin vessaan, tiedätkö, silleen, toivottavasti mä en nyt aiheuta sulle jotain lisää jotain Mutta mä joudun menemään vessaan, tiedätkö, hetken tuijottaa itteni peilistä ja tasaa mun hengityksiä ja tasaa mun sykkeä. Ja sit mun frendi tuli siihen vessaan käymään kanssa, sit me vaan chatattiin sen kanssa. Mä olin silleen, ai niin vittu, mä oon täällä mun kaveri. Mä oon mun friendien kanssa. Sony on kutsunut meidät tänne, koska ne fiilaa noitten juttua ja ne ehkä fiilaa myös jotain munkin juttua. Et ei tässä ole niinku. Ja sit takas sinne ja sitten pystyy vetämään sen jutun loppuun. Ja siis kun se on, mulla tuli paniikkikohtaus silloin, kun mut sainattiin. Ja se oli, silloin mä mietin, että mä en handlaa tätä. Mä muistan niinku miettineeni, se oli siis ihan sairas. Se, että mä oon ylhäällä, nimipaperi, kaikki on kiva. Mä katsoin sen alhaalla, näkyy, että otetaan skumppapulloja tälleen. Mä olin, vitsi, onpa kiva. Siellä oli muutamia ihmisiä, jotka mä oon jo tavannut. Sitten mä tuun siellä alas, siinä oli jotain muutamia, just silleen, se oli tyyppi, että hei, mä käyn nopea tuossa vessassa vaan. Menen vessaan, peiliin, tuun ulos. Koko se Sonin tila, ihmisiä rivissä, kaikilla skumpat käsissä. Ja ei kävellä vessassa tulos siihen. Sitten mä olin silleen, mistä? Äsken tässä ei ollut ketään. Mistä nämä ihmiset niinku spavnas ja jokaisella on lasi täynnä jo. Sitten mä olin okei. Sitten Timo on siellä silleen, no niin, tulppas tänne näin ja ottaudut siihen keskelle. Sitten mä olin vielä silleen, joo, all is good. Sitten mä olin vähän huomassa silleen, joo, ei mitään. Sitten, no niin, ja meillä on tapana pitää tästä tämmönen nimikierros. Ja sitten se aloitetaan sieltä ja jokainen ihminen siinä rivissä, noin 30-40 ihmistä, sanoo nimensä, mitä ne tekee siellä, katsoo mua, samalla kun kaikki katsoo mua. Ja mä muistan, se eka lähti, mä silleen, aloin miettiä, kuinka kauan tää kestää, tosi kauan. Mä oon nyt jo silleen, mä panikoin. Ja sitten mä olin, että mä en tuu selviä. Mä vaan mietin siis, että mä en tuu selviä. Ihmiset kertoo niiden nimeä, mitä ne tekee mulle, kaikki vaan. Mä olin, mä en tuu selviä. Mä mietin vaan, mä teen käsiä, että jotain tämmöistä tyyliä. Mä silleen, niinku, yritän silleen jotenkin olla näin. Mä olin, että oh my fucking god. Sitten se alkoi lähestyä loppuun kohta. Sitten mä olin siinä, mä olin tuntui, että silloin mä sain ensimmäisen henkäyksen happea. Mä olin, okei, että mä selviin. Ja sitten se tulee muuhun. Ja sitten mä olin vaan, joo, ihana olla täällä. Mulla on tyyliin paniikkikohtaus ja sitten kaikki vaan, skool. Mutta sitten siitä mä sanoin sen, niin sitten tosi moni tuli sanoa, että olipa rohkea ja hyvä juttu, että sanoit ääneen, koska ne on niin ikäviä. Niin se mun pointti on se, että just esimerkiksi tuossa kokouksessa toi tuntuu hirveältä semmoiset, että ei vittu, mä kusin, että mun piti lähteä kesken puheenvuoron, koska mä olin ahdistunut. Todellisuudessa kaikki ihmiset on silleen, että jep, toi on vittu perseestä. Mä olin junnu ja itse asiassa Timo oli siinä palaverissa. Timo oli vitun kuumottava mun mielestä. Silloin, mä olin, Timo on tosi kuumottava. Ihan vitun mukava äijä, mutta siis silloin se tuntui siltä, että oh my god. Ja mutta siis joo, kyllä se silloin tuntui niinku epäonnistumiselta. Jep. Ja kyllä se nyt
tänäänkin tuntuisi tosi epäonnistumiselta, mutta ei se olisi niin diippiä oikeasti. Niin. Koska varsinkin musta tuntuu luovilla aloilla ihmiset on tosi ymmärtäväisiä, koska on niinku, se on intohimo duunia, niin siinä on paljon at stake. Ja siellä on paljon hulluja. Niin, paljon hulluja ihmisiä, me mukaan lukien. Joo. Niin sitten ihmiset ymmärtää, on silleen joo, ahdistaa ja välillä vaan ei handlaa. That's life. Ei haittaa yhtään. Ja miltä se tuki on sitten tuntunut, mitä sieltä niinku lafkoilta on saanut? Tai se, että sulla on ihmisiä ympärillä ja saa niinku... Onko se ollut vaikeat vai onko se tuntunut vaan kivalta, että ei tarvitse kaikkea miettiä koko ajan yksinään omassa päässä? Ja... Sulla ainakin siis mitä me ollaan niinku hengattu, niin aika usein tulee puhelua ja viestiä ja tosi sellaisia niinku huolta pitäviä hahmoja ympärillä. Siis se on ihanaa, koska se on ihanaa, että on semmoinen niinku luotto, että tuolla ne duunaa. Mun selän takana ne tekee asioita mun puolesta. Silleen, että mun ei tarvitse miettiä, niin se on silleen tosi jees. Ja se myös mun mielestä puhuu niinku puolestaan sitten myös siinä tuloksessa, että tulee siistejä juttuja. Ja mullakin on paljon samanaikaisia asioita, niin se on kiva, että pystyy luottaa, että siellä ne asiat etenee, vaikka mä en laita sinne, niin mä voin keskittyä sitten tähän. Ja nyt tietenkin tärkeimpänä, että mä voin keskittyä itse siihen musiikkiin. Sulla on aika melankolisia biisejä, bro. I know. Ja me ollaan puhuttu siitä. Mä sanoin, että just nämä mun pahimmat ahdistus ja sit mulla on masennus. Mulla on diagnosoitu sekamuotoinen ahdistuneisuushäiriö, keskivaikea masennus ja PTSD. Okay. Varmaan siis Fajan kuolemasta ja monista muista menetyksistä. Mutta ne on diagnosoitu joskus, kun mä oon ollut 19, niin mä en tiedä mitä lääkäri diagnosoisi mulla tällä hetkellä, eikä silloin mulle mitään väliä. Mutta silloin kun oli just pahimmat ajat, niin mä kuuntelin pelkästään surullista musaa. Mulla oli semmonen soittolista, jonka nimi oli In My Feelings, ja se oli ainoa, mitä mä soitin shufflella jatkuvasti. Mä oikein niinku ryvin siinä surussa ja ahdistuksessa ja muussa. Ja ehkä 2-3 vuotta sitten mä tietoisesti, mä olin silleen, että tää ei tee mulle hyvää. Ja mä tietoisesti lopetin kaiken niinku surullisen musan kuuntelu. Ja nykyään se on mulla jopa semmonen, että mä haluaisin kuunnella jotain Emmaa ja Matildaa ja Pehmo Ainoa. Mutta mä en pysty siihen. Se heti kun mä kuulen tollasia, jotenkin musiikki on niin voimakas. Ja sit mä oon ehkä pilannut jotkut tietyt reseptorit silloin pahimpina aikoina mun aivoista. Et heti kun sinne tulee, tiiätsä, mä sanoin just, me kuunneltiin Jontunkaan Kuumaa uusi levy, kun me oltiin Thaimaassa. Ja siellä on Emma ja Matilda fiitti. Ja sit mä olin, että siisti toi Emma ja Matilda fiitti, että niiden tyyli uskollisesti, jos mä kuuntelen ton, niin mulla mennään loppupäivä pilalle. Legit loppupäivä menee pilalle. Toi on insane. Mut sä oot sanonut, että sä rakastat kuunnella surullista musaa. Mä kuuntelen melkein vaan surullista musaa. Ja teet melankolista musaa. Onko se surullinen äijä? En, mä oon tosi iloinen. Niin. Ehkä just sen takia. Selitä. Ehkä just sen takia, kun mä laitan mun surullisille biiseihin. Niin. Niistä mä voin olla iloinen nyt. Niin. Siis mä oon itse miettinyt, varsinkin kun me ollaan puhuttu tästä, niin mä oon ollut silleen, että niin, miksi mä teen vaan surullista musaa? Mutta jotenkin se resonoi silleen, että se tuntuu ihan sikapaljon merkityksellisemmältä ja se ehkä myös tulee mulle jotenkin silleen luonnostaan. Ja niin. Kyllä mä oon vähän semmonen, tiedätkö, surussa rypiä itsekin, että onko se sitten epätervettä vai ei, mutta jos on syytä suruun, niin mä tykkään oikein niinku antautua sille ja olla sille oikein, ei. Mutta mä oon kyllä tosi iloinen ihminen ja tosi superpositiivinen ja kaikkea. Mutta sitten musiikissa aina, jos mä lähden miettimään musiikkia, niin mä menen heti johonkin tämmöiseen menetys, surullinen, epätoivo, onnettomuus. Ei onnettomuus, vaan onnettomuus. Käsittelekseni itse sen musiikin tekoprosessin tai sen esittämisen kautta? Ihan huolella. Varsinkin silloin, kun mulla oikeasti on niin kuin, mä rakastan sitä. Että ehkä tää on just se ongelma. Mä rakastan sitä, kun mulla on joku ihan hirvittävä suru. Niin kuin semmoinen, että se vaikea käsitellä olo. Ja sitten menee vaikka studiolle ja sit saa tehtyä siitä jotain. Niin se on silleen, sitten mä oon silleen tosi surullinen, mutta myös silleen, sairas. Niinku, se on niinku, joo. Tuntuuko se tunne sen jälkeen kevyemmältä tai helpommalta? Vai eikö se muutu? Ei se varsinaisesti muutu, mutta mulla jotenkin tulee silti semmoinen, kyllä siinä jotain käsittelee. Tulee semmoinen, mutta sitten se on vähän, siinä on myös se onnistumisen tunne on siinä
joka voi vähän hämätä sitä, että olenko mä nyt käsitellyt vai onko mä vaan silleen, hainko mä vaan nopeata dopamiinia täältä, että teenpä tämmöisen biisin. Mutta kyllä se on niinku, Totta. mutta kyllä se on sitä käsittelyä, mä sanoisin, osa sitä. Mutta ei se tolleen, teenpä yhden laulun, niin nyt kaikki on hyvin. Kuitenkaan. Joo. Niin. Mä huomaan siis, että mulla on niinku vaikeuksia, mä osaan käsitellä ja intellektualisoida mun tunteet ja puhua niistä ja löytää syy-seuraussuhteet, mutta mulla on tosi kova vaikeus tuntea niitä oikeasti, varsinkin tommosia surullisia. Ja sen takia ehkä noi biisit on mulle vaikeita, koska sit mä huomaan, että kun se hana aukeaa, niin sieltä tulee kaikki. Tiedätkö, että jos mulla on tarpeeksi ikävä mun eksää, niin yhtäkkiä mä suren sitä, että mun faija on kuollut. Aivan. Tiedätkö, että ne on vaan semmosia kasatunteita, joita mä oon koko elämäni vähän niin kuin siirtänyt sivuun. Ja sitten mä puhun niistä tosi avoimesti. Jengi on silleen, että vitsi sä puhut tiedätkö, isän menettämisestä ja sä puhut tunteista ja parisuhdeongelmista tosi avoimesti ja hyvin. Ja silleen, joo puhunkin. Mut sit mä kuuntelen yhden Emma ja Matildan biisin. Mä oon silleen, mun ensimmäinen tyttöystäväkään ei oikeesti rakasta. Toi oli keksitty juttu, mutta siis tiedätkö, että ne on kasa jotain. Niin. Tuo kuulostaa vähän siltä, että se nimenomaan ei käsittelyltä. Nimenomaan. Niin. Mä en ole niinku tuntenut niitä tunteita. Enkä mä tiedä, käsittelykin on ehkä niinku väärä sana. En mä tiedä, miten tunteet käsitellään. Mä yritän päästä siihen, että mä osaisin vaan niinku antaa niiden tulla mun kehoon, eikä tänne päähän. Niin. Mun mielestä käsittelykin tuntuu jotenkin siltä, että mä käyn niitä läpi täällä. Kun mä haluaisin käydä läpi niitä tästä kaulasta alaspäin. Niin, no mutta ikävä kyllä. Sun pää on kiinni sun vartalossa, niin se varmaan tulee vähän samaaikaisesti kaikkialle. Niin. Mutta mun number one lempineuvo on aina se, että harminkaa pitää hengaa. Ja toi on kas bar. Toi on bar. Mutta harminkaa pitää hengaa. Ja se on, koska se on kaikista perseintä harmin kanssa, on hengata. Koska sä haluat tehdä muuta ja hämätä. Mutta sun pitää vaan olla näin, että vittu tää on ikävää. Tää on ihan silleen superperseesti. Että miten mä saan tän pois. Niin toi ajattelu pitää vaan heittää menee olla silleen. Jep. Ja mä en osaa. Jep. Mun kaveri antoi mulle joskus aikoinaan vinkin, kun mä että mitä mä teen, mene vittu himaa, istu sun sängyn reunalla ja tuijota seinään. Ei sen tarvitse tehdä, tai siis sä et saa tehdä mitään. Harminkaan pitää hengaa. Voi Jeesus. Vähän perseestä. Paskaneuvo. Kuka vittu tonkin keksi? Sun viime biisi Luodinreikiä. Mua kiinnostaa se aihe kauheasti, koska mä ehkä vähän samaistun siihen. Haluatko sä itse kertoa, mistä se kertoo vai koitaks mä muotoilla? Itse asiassa mä haluan kyllä mieluummin kuulla nyt sun, että mistä se biisi kertoo? Biisihän on aina kuulijan oma. Mistä se biisi kertoo sulle? Se kertoo ehkä ihmisestä, joka kauhean kovasti haluaisi rakastaa ja päästää ihmisiä lähelle, mutta kerta toisensa jälkeen huomaa, että se on ihan helvetin vaikeeta ja sitten siinä kyvyttömyydessään päästään lähelle ja antautua täysin, antaa se kontrolli sille rakkaudelle, niin siinä prosessissa, siinä kyvyttömyydessään ehkä sitten vahingossa satuttaa myös pikkasen ihmisiä, joita ei haluaisi satuttaa. Eikö hyvä? Aika lailla, siis joo, noin juuri. Nice. Ja mä samaistun tohon kauheasti. Mä oon tavannut paljon upeita ihmisiä elämässäni ja saanut etuoikeuden viettää aikaa ihanien ihmisten kanssa romanttisesti. Mutta sitten kerta toisensa jälkeen mä aina huomaan jotenkin, että mun on tosi vaikea antaa itsestäni niin paljon kuin se vaatisi antaa. Sama. Onko noiden biisien tekeminen auttanut siihen? Pitääkö mun kirjoittaa joku biisi vai en tiedä, onko se auttanut. Kyllä mä oon hirveästi kyllä se ehkä on auttanut jotenkin silleen, että mä oon tajunnut, että ei vittu, että mulla on nyt tässä selvästi tämmöinen problem, että kaikki mun nämä asiat, tässä on kaava, joka toistuu mun elämässä. Mä en halua, että se toistuu. Ja sitten niin se on laittanut ehkä enemmän no vaikka mä paljon itse tutkiskelenkin, niin sitten vielä ekstra kriittisesti silleen, että nyt AK, sinä olet tässä se vähän niin kuin paha tyyppi. Että nyt sun pitää joko korjaa tää tai sitten teet valinnan, että sä jatkat pahana tyyppinä olemista. Vaikka myös mä oon silleen, että armollisuus, mä en ole paha tyyppi, koska tunteilleen ei mahda mitään. Jep. Ja näin. Mutta silti kyllä mä poden paljon huonoa omatuntoa noista
asioista, mistä periaatteessa mä en oo mitään tehnyt pahaa, enkä koskaan elämässäni ole tarkoituksellisesti ketään yrittänyt loukata, mutta lopulta on loukannut ja se on mulle tosi vaikea pala purtavaksi, että minä olen loukannut ihmistä, kenestä välitän. Niin. Ja harva meistä on paha ihminen, mutta kaikissa meissä on kyky tehdä pahaa. Et niinku, ei se ihmisestä pahaa tee. Niin. Ja se on ehkä niinku yllättävänkin vapauttava fiilis sit, kun pystyy myöntämään itselleen, että hei, kyllä mä oon ollut kusipääkin välillä. Sitten tulee semmoinen, että okei. Koska kyllä kaikki niinku tuntee sen, jos ne on tehnyt väärin. Mutta se, että jos sitä ei myönnä itselleen tietoisesti, niin sitten se painaa jossain niinku eri paikassa. Se painaa eri tavalla. Kun se, että sä oot silleen, okei, mä oon tehnyt pahasti tai ikävästi, mitä mä voin tehdä jatkossa, jotta se ei toistuisi. Käytkö terapiassa? Mä en ole nyt käynyt. Mä kävin hetki sitten, mutta mun pitää nyt etsiä itselleni uusi terapeutti, koska sen terapeutin kanssa musta tuntuu. Siis periaatteessa kyllä sieltä tuli hyviä juttuja. Esimerkiksi mä sain tietää sen, että mun isoimpia niin kuin tämmöisiä tunneblokkeja on niin kuin itseltä vaatiminen, mitä mä en ollut, tai mä oon en aina, mutta hyvin tietoisesti mä oon pitkään vaadin itse, mä halusin olla tekijä, enkä saamaton hölmöläinen. Niin mä tietoisesti muutin itseäni niin, että joka päivä mä edistän asioita. Ja nyt se on mennyt siihen, että mä en enää oikein osaa ottaa vapaa-päivää, koska joka päivä pitää tehdä. Että mä en voi vaan makailla himaa. Mä en vaan voi olla olemassa maapallolla, koska silloinhan mä en tee mitään. Ja sitten sitten mä olin siellä, sitten mä tajusin, että että mä oon kyllä aika vaativa, että just miettii jotain perusjuttuja, että vaikka että mä oon silleen, että nyt mä oon kofeiinittomalla 2 kuukautta. Ja sitten tiedätkö, viikon päästä niin joku tulee silleen, että niin, mitäs menee? Vähän silleen olettaa, että mä oon lipsunut. Mä oon silleen, että luuletko sinä, että minä aloitan jotain ja sitten mä vaan en tee sitä. Mä oon tekijä. Niin, että miten sä näet mut? Millä niin kuin arvoasemalla sä pidät mua? En mä vaan tee asioita ja jätän niitä kesken. Ja vaikka se on noin oikeasti epätärkeä asia. Silleen periaatteessa. Mutta sä oot vähän niin kuin sitonut sun arvon siihen, että kuinka hyvin sä pystyt suorittamaan asioita. Jep. Ja sitten toi on ollut mulle semmoinen, että okei. Että muutenkin on kuullut siitä, että pitää olla armollinen itseä kohtaan mun niin kuin. Tää kaikki on jotenkin tosi sitoutunut toisiinsa, että niin kuin just semmoinen niin kuin itsetunto-asiat. Että mulla on tosi niin kuin sisäinen narratiivi voi olla aika negatiivinen usein. Semmoinen haukkuva, mikä sitten on kaikki ahdistus, kaikki itseluottamus, kaikki tämmöiset asiat niin kuin kytkeytyy tohon. Ja sitten se tulee myös tohon itseltään vaatimiseen. Että jos mä en nyt jos mä vittu Duolingossa en tänään tee tätä juttua, niin mä olen siis turha jäbä. Niin sit niinku, onko niin painava asia? Niin. Ei ehkä oikeasti. Meinasin sanoa aiemmin, että en mä viittinyt sun omaa pään sisäistä narratiivia ruveta puhumaan, mutta nyt kun sanoit itse, niin sä sanoit, että sä oot tosi positiivinen jätkä. Niin mä meinasin sanoa, että jep kaikkiin kohtaan paitsi itseäsi. Totta. Että kyllä sulla niinku, sit kun sä välillä tuut mullua tai duunihommiin, niin se ensimmäinen purkaus, kun sä tuut ovesta sisään ja sit tiedät, se on vähän stressannut ja sä oot kävellyt tänne ja on ollut kiire ja sali on mennyt aamulla huonosti ja on vaikka se ruma päivä ja sit se on aina semmonen 5 minuutin purkaus. Vittu tääkin on, satana tääkin ja se ei ikinä, kun sit mä oon semmonen äijä, että jos joku kävelee huonosti mun edes kadulla, niin mulla menee päivä piloille, koska ihmiset ei osaa kävellä. Sua ei haittaa tommonen, mutta sä pilaat niinku oman päiväs sun omassa päässäs, koska sä vaadit iteltäs niin kauhean paljon ja sit vielä sä vaadit ei edes niin tärkeitä juttuja väliin. Jotain vitun Duolingo-striikkejä. Niin. No vitsi. Mistähän sekin on sitten tullut, että jotenkin sun arvo on sidottuna niin arvo on sidottuna sun suorittamiseen. Niin, siinä vasta onkin niinku kysymys. Mä veikkaan, että se johtaa juurensa korikseen ja siihen niin kuin, jotenkin siihen valmentajasuhteeseen. Jotenkin mä oon niin kuin ihan varma, että se liittyy siihen jotenkin. Että mun korisurahan päättyi just vähän silleen, että mun itseluottamus pää ei kestänyt. Mä en enää luottanut itseni yhtään ja se oli silleen meni alas aina. Pikku epäonnistuminen aina otti pienen palasen irti ja sitten se rapistui siihen.
Mutta mä edelleen näen just silleen painajaisia siitä, että mä pelaan korista. Ja siellä on mun valmentaja ja tälleen. Oho. Sitten mä oon silleen, että miten mulla on vieläkin noin. Mä lopetin siis niinku tavoitteellisen koriksen 2020. Eli mitkä ikävuodet sä pelasit korista? Mä aloitin 11-vuotiaana ja Joo. mä lopetin 2020. Eli 22-vuotiaana. Joo. Eli 12. Eli sun 11 vuotta. formatiivisimmat vuodet sä oot ollut siellä kentällä ja Jep. se valmentaja on ollut mörkönä siellä. Niin. Tai ehkä se koko instituutio, mutta niinku Niin. Mut valmentaja se jännä, kulminoituu. Niin. Mä oon yrittänyt hirveästi miettiä että mikä toi, varsinkin just silloin kun mä näen ton unen, että mä pelaan korista ja mun valmentaja, mä oon ihan vitun paskana siitä, ei vittu mä kusen ja näin. Ja sitten mä herään silleen, että miksi tämä asia, tällä asialla ei ole enää mitään niin kuin periaatteessa arvoa mun elämässä. Mä en ole enää koripalloilija. Se ei ole silleen, se on ihan sama kuinka paska mä olisin koriksi. Se on edelleen, toi tulee se aina se sama. Ja mä oon silleen, että mistä tämä tulee? Mitä mun päässä tapahtuu? Mitä mun pitää ymmärtää? Se on se inner child, mistä noi puhuu tuolla internetissä. Että jotenkin se pitäisi hoitaa. Niin. Arvottiko sun vanhemmat jotenkin sun koripallouran perusteella? Ei. Kiinnostiko niitä yhtään? Tai oliko ne vaan silleen, kiva, että sulla on harrastus? On ne silleen ollut, ne vanhemmat on supertukevia aina ollut kaikessa. Ja sama mitä mä teen. Niin silleen, mutta sitten, että jos te hävisitte pelin, niin Ei ikinä ollut haitannut. mitään. Ei. Ja jos te voititte pelin, niin tuli isot kehut. Joo, kyllä se oli aina hyvä. Ja aina vanhemmat on kehunut. Koulujutuissa ne oli aina tosi silleen vaativia. Okei. Että se voi olla jotain Niin. sillä, että Joo. aina oli, joskus muistan koulussa oli silleen, että 8 oli vähän niin kuin epäonnistuminen jossain kokeesta. Että se oli niin kuin, että vaadittiin niin kuin Joo. top notch meininkiä, mutta ei sekään ollut mitenkään mun mielestä epätervettä tai mitenkään tommoista. Että semmoista vaan, että ne halusi, että pärjää koulussa. Joo, ja siis jos haluaisi mahdollisimman paljon kitkeä kaikki potentiaaliset tulevaisuuden mielenterveysongelmat omista lapsistaan, niin ei saisi tehdä mitään. Ei niin. Ei saisi kehua, ei saisi haukkua, ei saisi kurittaa, ei Toi saisi on antaa... tyyli joku juttu. On joku silleen, tiedätkö, miten olet oikea hyvä vanhempi ja siinä on silleen... Se oli joku, tiedätkö, jos lapsi onnistuu, niin sun pitää sanoa good for you. Okei. Hyvä sulle. Niin hyvä juttu sulle. Ei hienoa sulle. Henkilökohtaisesti mä oikein vittuukaan, juttu mutta sulle. hyvä sulle. Tai sit kysyis sieltä, että no onko tää hyvä. Ai on hyvä, okei. Yes. Okei, hyvä. En mä vittu. Toi on yksi, me ei mennä nyt siihen keskusteluun, mutta toi on yksi sairaimmista jutuista, niin kuin on lapsen kasvattaminen. Niin on. Mua kuumottaisi se niin kuin, Mä olisin kyllä ihan vitun hyvä isä. ihan varmasti. Ei mennä siihen, mutta mä olisin ihan vitun hyvä isä. Ihan varmasti olisi. Sulla on nyt tullut 2 biisiä majoreilta. Joo. Luodin reikiä. Sä et pystynyt pilaamaan mua. Mm-hmm. Haluatko puhua siitä? Haluan, aina. Se on aika heavy biisi. Niin on. Mutta se on niinku... Olipa hyvä, että kysyit, haluanko mä puhua siitä, Yeah. koska se koko biisin pointti on se, että mä haluan. Ja siitä asti, kun mä pääsin mun väkivaltaisesta suhteesta pois, niin mun elämän niin tuntuu, että se melkein tarkoitus on se, että tästä mä haluan puhua, jotta mä voisin auttaa edes yhtä ihmistä, joka on siinä tilanteessa. Ja mä tiedän jo nyt, että mä oon auttanut tosi monta. Ja viimeksi viime viikolla mulla tuli viesti, että näin tän sun biisin ja se rohkaisi mua lähtemään niin kuin huonosta väkivaltaista tai toksisesta suhteesta. Kela. Ja sitten mä olin silleen, että tämä oikeasti tämä vaikutus jäi. Mä olin niin ylpeä olla siitä, että mä oon niin onnistunut niin paljon paremmin, kun mä uskalsin edes toivoa siinä, että miten se on auttanut ihmisiä. Ja kontekstina siis kuuntelijoille, että mä olin lukioaikana suhteessa, jossa oli henkistä ja fyysistä väkivaltaa ja kaikkea. Kauan se kesti? 3 vuotta. Oho. Mutta eka vuosi oli kukkasia, toinen alkoi näyttää merkkejä ja 3 oli silleen vitun paha. Okei. Että se silleen perinteisesti eskaloitui niin kuin noissa suhteissa usein, että eka on kaikki tosi hyviä, se ihminen on täydellinen ja miten voi edes olla noin hyvä. Ja sitten tulee pieniä juttuja ja sitten se koko ajan pahenee, koska ne edelliset vähän pienemmät normalisoi sitä. Niin. Kynnys siirtyy pidemmälle sillä. Ja sitten lopulta sä katsot läpi sormia juttuja, mitä sä et olisi osannut edes kuvitellakaan silloin aluksi. Niinpä. Että se niinku... Joo, ja sitten kun tommoset ihmiset, jotka on taipuvaisia
aiheuttamaan toisille ihmisille niin kuin henkistä fyysistä väkivaltaa, niin on usein ehkä vähän tunnekylmiä ja manipuloivia. Niin sit sekin varmaan liittyy tai kuuluu siihen prosessiin, että siinä koko ajan pikkuhiljaa just nimenomaan normalisoidaan asioita ja testaillaan. Ja ei toikaan välttämättä ole niiltä ihmisiltä niinku tietoista. Ei ne välttämättä lähde suhteeseen silleen, että no niin, 3 vuoden plääni mä rupean lyömään. Where do you see yourself in 3 years? Hitting this motherfucker. Silloin lätty lätisee mä kerran. Ei se välttämättä niin noin tietoista ole, mutta et kyllä siinä yleensä niin prosessi ja kaava on. Mikä oli vikatikki? Mikä sai sut rohkaistua lähteä? No siinä ei varsinaisesti ollut edes semmoista vikaa tikkiä. Mä vähän niin kuin sain ulospääsyn mahdollisuuden. Tässä oli siis semmoinen tilanne, että tämä ihminen asui meidän luona mun porukoilla siinä loppuvaiheessa. Okei. Okay. Joo. Ja sitten sitten hän halusi, että mä käyn vetää jotain tyyppiä turpaan. Ja jos en tee sitä, niin en rakasta häntä enkä ole mies. Tämä oli semmoinen pysyvä elementti, mitä hän aina laittoi mut tekee, että toi tyyppi sanoi ikävästi, niin sun pitää hakkaa se. Tai sä et ole mies. Tai sä et ole mies ja sä et välitä musta. Että se on niinku tapa, hänelle se oli tapa, miten osoitat rakkautesi minua kohtaan, on se, että sä väkivalloin puolustat minua. Tilanteessa, mitkä oli silleen, siis toi on niinku hirveän asia oikeasti. Se, että mä oon ottanut turpaan, niin se on niinku silleen, mä oon ihan täysin fine sen kanssa, mutta aina kun mä mietin sitä, että mä oon niinku mennyt omia arvojani vastaan ja oikeasti väkivallalla uhannut, niin mulle tulee tosta ihan hirveä olo. Niinku, ja onneksi mä nyt oon jotain noita ihmisiä tavannutkin niinku jälkeenpäin ja pystyn pyytämään anteeksi. Mutta se on silleen, mulla tulee ihan vitun niin melkein oksettaa toi asia. Toi on hullua, miten niin kuin taitava manipuloija pystyy muuttaa ihmisen, niin kuin, tai ei se sun arvomaailmaa ole muuttanut, mutta sun käytöstä sun omaa arvomaailmaa vastaan. Ihan niin kuin hullua, miten se on edes niin kuin mahdollista. Jep. Se on ihan insane. Ja siis kun kuka vaan voi joutua tommoseen tilanteeseen. Se ei ole niin kuin, mä en usko, että se on ihmisen niin kuin luonteenlujuudesta tai moraalista tai mistään tommosesta kiinni. Mä väitän, että jos tarpeeksi taitava manipuloija saa ihan kenet vaan käsiin. Ja sitten kun siinä on silleen myöskin ihan aitoa pelkoa, kun siinä on myös väkivaltaa, joka kohdistuu muhun, niin se on niinku semmoinen vitun soppa, missä voi sitten vähän manipuloida. Niin. Mutta mä olin sanomassa. Vikatikki ei ollut. Niin, sitten oli tää, muista se oli niin stressaavaa joka päivä, kun mä elin. Ja mulla oli koko ajan vaan horisontissa se, että kaikki olisi hyvin, mutta kun mun pitää tehdä tää asia, mitä mä en halua tehdä. Se oli semmoinen koko ajan, semmoinen constant, ja se oli just sen vuoden ajan, oli koko ajan. Sitten jos mä hoidin sen alta, mä olin oh my god, että nyt kaikki on hyvin. Ja sitten tulee joku uusi. Ja sitten se oli niinku aina, se oli ihan hirveetä. Mutta niin, sitten oli tää, ja mä vaan olin silleen, että mä en jaksa enää. Mä en enää vittu jaksa yhtään tämmöstä. Mä en pysty tähän. Ja sitten aika meni. Ja sitten se lopulta, hän oli mulle vähän niin kuin, että no sit me ei olla enää yhdessä. Että jos et sä teet tätä. Ja mä olin vähän niin kuin, en mä tiedä, että tää on mahdollisuus. Mä olin vaan, ai joo. Sitten mä olin, että okei. Ja sitten hän niin kuin alkoi tietoisesti, tiedätkö, viestittelemään muille miehille, laittaa, tiedätkö, että just, että mä näen sen, että mulle tulisi mahdollisimman paha fiilis, mikä tuntui kyllä pahalta, mutta also mä niin kuin aloin pystyä vihdoin erkaantumaan hänestä, että mä olin nyt tämä, että se asui meillä, mikä teki siitä silleen hankalaa, mutta ehkä jopa helpompaa, koska hänen mielessään me oltiin vielä yhdessä, koska hän oli siinä niin kuin, mutta mä pystyin ottamaan itseäni irti. Ja sitten kun hän sai oman kämpän, mä olin myös niin kuin mun isosisko oli puhunut jotain meidän meiningeistä, niin sitten mä pystyin olemaan silleen, että sä sait sun kämpän. Me ollaan oltu jo erottu silleen muutama kuukausi. Me ollaan oltu pitkään aikaa niin kuin mitään. Ja silloin hän yritti vielä kysyä mua, että jos me saataisiin tämä toimia. Mutta mä olin jo tehnyt sen niin kuin eroprosessin, niin mä pystyin olemaan silleen, että ei. Ja itse asiassa, ja siinä oli vielä se, en edes niin straight up pystynyt. Mä sanoin, että no mun pitää ehkä miettiä. Ja 2 viikon päästä hän, no jos sun pitää miettiä, niin sit se varmaan kyllä tarkoittaa sitä, että ei me olla enää. Että hänen pride onneksi tuli tohon ja teki ton movin, koska se oli mulle se, että oikeasti niinku kahleet vaan lähti mun käsistä. Mä olin, oh my god, että se on actually nyt ohi. Joo.
Wow. Puhuiko sä tosta ihmisiä silloin, kun se oli meneillään? En. Kuka ei tiennyt? Siis mun isosisko niin sai tietää jotain siinä ihan loppuvaiheilla. Mä en edes legit muista, milloin mä olisin niin oikeasti sit sanonut jollekin. Miksi sä et sanonut? Koska sittenhän ihmiset olisi ajatellut, että hän on tehnyt jotain väärää. Sehän olisi kauheat, jos ihmiset ajattelisivat niin. Jep, koska en mä voi niin tehdä. Niin. Mä olen hänen kumppaninsa, hänen tuki. Mun tehtävä on suojella häntä, ei puhua hänestä pahaa muille. Hävettikö sua yhtään niin kuin sun oma asema? Ei. Se ei ollut niin kuin... Ei yhtään. Okei. Ei, niin kuin, ei mitään tommoista. Se ei ollut niin kuin... Se ei tuntu näin vaikealta, että sä kertoisit jollekin, että sun tyttöystävä lyö sua niin kuin silleen, että se olisi sulle nolo on väärä sana, mutta silleen, että sua hävettäisi, että sä oot ajanut itse siihen asemaan, että se ei ollut se ongelma, vaan sä et halunnut, että kukaan ajattelee hänestä pahaa. Jep. Wow. Ei mulla ollut yhtään, eikä niin kuin to this day, mä en ole koskaan tuntunut mitään niin kuin häpeää siitä. Vähän niin kuin mun. Mä oon hävennyt niitä juttuja, mihin se on ajanut mut, niin kuin niitä asioita, mitä mä oon tehnyt vastoin mun arvojani. Juu. Mä oon ollut ilkeä ihmisiä kohtaan, ketkä on ollut mulle tosi kivoja ja välittänyt musta vaan sen takia, että mä näytän nyt tolle, että mä oon hänen puolellaan. Enkä näiden muiden pahojen tyyppien. Ja toi niin textbook, tiedätkö, tommonen, että hän on eristänyt mut mun muista ihmisistä mun elämässä, jotta hänellä on kontrolli minusta. Toi on insane, miten toi on juurikin niin kuin sitä aina puhutaan. Joo. Miten toi on mennyt. Niin jo. Hurjaa. Jep. Mutta mitään häpeää en ole koskaan siitä tuntunut, koska mä oon ollut siinä vaan uhri. Niin just näin, eikä sun siis kuuluiskaan. Niin. Mä vaan se on vaan yleistä. Niin mä voisin kuvitella, että tosi helposti, jos mies joutuu väkivaltaiseen suhteen, jos äijä joutuu parisuhteeseen, missä muijalta tulee turpaa, niin se on niin noloa, ettei siitä kehtaa puhua. Koska eihän siis naisen. Mutta se on myös osa syytä, miksi mä jouduin siihen tilanteeseen, on se, että koska nainen hakkas mua, niin mä olisin, että no ei tää on niin vakavaa. Koska tiedät, se mimmi vähän mäiskii ja vähän tekee tämmöistä ja vähän jotain kynsillä ja vähän puree whatever, niin se on niinku, tiedätkö, että ei se mä oon mies tässä. Mä oon paljon vahvempi ja isompi, niin ei se ole niin paha asia. Jos se olisi toisinpäin, se olisi tosi vakavaa. Näin päin se ei ole mitään. Sen voi katsoa läpi sormien. Ja sitten se menee siihen, että herää vittu veitsikurkulla ja siihen, että sua lyödään jollain lasilla vaan naamaa ja sit sä oot silleen, että no mut hei, se on nainen miehelle. All is good. Joo, siis onhan se nyt siis fakta, että niin kuin mies on fyysisesti vaarallisempi naiselle, mutta se ei muuta sitä faktaa, etteikö se olisi ihan yhtä väärin, että nainen tekee noin. Niin, varsinkin sitten, jos pistetään puukkosen naisen käteen, niin sitten se on, tiedätkö niin. Ja se niin kun... Ja varsinkin, jos sä oot unessa silloin, kun sulla on puukko kädessä, niin tiedätkö, that's not fair play. It's not, ei ole fair. Mutta muutenkin se, että sulla ihminen, joka pitäisi olla sun kumppani, ei toimi noin. Ei missään niin, että se niinku... Se vaan, se on insane. Joo. Insane work. Toi on kyllä insane work. Insane work. Milloin sä sitten rupesit kirjoittaa biisejä? 2017. Miksi? Me alettiin freestylaa Alvarin kanssa. Sitten Alvar hankki mikki. Sitten me mentiin Mäkkäriin. Sitten ne ei antanut mulle mun dipi. Ne unohti mun dipi. Legit. Mulla oli 20 nuggettia, absolute no dippia. That's diabolical. Sitten me oltiin silleen mennään. Sitten me tehtiin dissibiisi Mäkkärille. Oikeesti? Se nimi on Lauantai-illan mänärit. Onko se talles vielä? On se jossain. Sairas. Ja mä kuuntelin hetki sitten mun ekan SoundCloud-julkaisun. Ja mä olin silleen, tässä on low-key bars. Ulos anti ja kaikki toi vähän silleen, vähän silleen cringe. Mutta sanat on oikeasti hyvät. Siellä on silleen bars. Sitten on silleen, wow, come on. Sä oot myös verbaalisesti lahjakas. Verbaalisesti lahjakas? Mitä niin. meinaat? No siis sä osaat kirjoittaa, mutta sä osaat myös puhua tosi hyvin. Niin. Jep. Mitä heleäjä? En mä tiedä. Mulla ei ole mitään selitystä sulle. Se vaan on tullut. Sitten sä rupesit tekemään TikTokia jossain vaiheessa. Miksi? No mä tein aina Instagramiin semmoista
kunnon brainrot-meininkiä. Joo. Hemobrain, no edelleen se kaikki. Mä oon vähän yli mennessä alas, mä olen, oh my god, mä oon vieläkin täällä. Mutta mä oon tehnyt itselle sopimuksen, että toi oli minä silloin, se on edelleen. Niin. Ja sitten mä tein niitä sitten, että se TikTok tuli. Jengi oli mulla aina silleen, sun pitäisi mennä TikTokkiin, se olisi niin hyvä siellä. No. Sitten mä olin silleen, fuck TikTok vittu, mä oon IG-jäbä. Mä oon OG, mä en taivu tohon nuorten juttuun. Kunnes sitten mä lopulta olin silleen, mitä vittua. Ja sitten mä aloin tekemään niitä TikTokkeja. Joo. Ja sitten se lähti siitä. Sitten se oli, mä en tiedä, siis tosi se IG semmoinen niinku brainrot meininki, niin se tuli mulle jotenkin tosi luonnostaan. Niin sitten se TikTokkin tuntui tosi luonnolliselta, että Today's Day se tuntuu semmoiselta. Mä en tiedä, mistä sekään on saanut alkunsa. Mulla on sama. Mutta jotenkin se vaan on silleen, tulee joku ajatus, niin silleen se tuntuu tosi luontevalta vaan heittää se internetti ja olla silleen rock and roll. Joo. Mä tein kanssa IGC niin käytännössä lyhyt video ennen kuin lyhyt videot oli mikään juttu. Niin. Se tuli siitä, kun mä oon tehnyt skedejä, snoukka-videoja ja sitten yhtäkkiä IGC pystyi postaamaan videoja. Ja sitten mä rupesin postaa sellaisia 15 sekunnin jotain hauskoja juttuja ja välillä jotain muuka cooleja juttuja. Ja sitten tuli korona ja TikTok ja mun eka TikTok-läppävideo sai 30 000 katselukertaa ja sitten mä olin, vittu, tää on helppo peli. Mulla meni hetki ennen kuin mulla sai mitään traffic. Mä muistan sen, kun mä olin just postannut jonkun ja se sai 3000 näyttökertaa. Mä olin kun sairas. Joo. Mutta kumpikaan meistä ei ole ikinä ruvennut tekemään mitään sisältöä sillä verukkeella, että siitä tulisi joku juttu. Vai että säkin oot vaan niinku tykännyt tehdä kontsaa. Niin. Kö? Vai silloin kun sä teet IG-juttuja, niin oliko se silleen, että okei, musta tulee vittu IG, brainrot, influencer? Ei, siis aina kun mua ahdistaa, kun jengi on silleen, että mikä on joku mun plääni tai jotain, mitä helvettiä. Kysellä, että siellä ei mulla mitään, pitäisikö mulla olla joku? Joo. Tai se on niinku tosi, sitten tiedätkö, kun on nyt viime vuosien aikana tutustunut silleen niin kuin ihmisiä, jotka tekee ihan työkseen somea ja tämmöistä. Sitten mä oon silleen, että ne, kun tiedät, että se miettii niitä juttuja. Se on ihan eri tapa. Se on ihan eri niinku kieli, millä ne puhuu sisällön tuottamisesta silloin, kun ne tekee sitä niinku tavoitteellisesti ja työkseen. Ja sitten mä just puhun semmoista ihmisten kanssa ja tuijotan niitä silmiä vaan ja ne kertoo mulle jotain niiden vinkkejä ja tapoja ja niinku protokollia. Ja sitten mä mietin vaan päässäni, että kiinnostat vittua. Mä oon silleen, ei mitään siis vihaa heitä kohtaan. Ei missään nimessä, mutta jos mä tekisin noin, niin mulle tulisi hirveä iki tästä. Niin mä silleen, että mä niin kuin jotenkin laittaisin niin paljon ajatusta sen taakse. Ja siis samalla mulla lähtisi niinku into sit koko touhusta. Niin. Ei, musta tuntuu, että jos mä julkaisisin IG ja TikTokia niinku aikataulutetusti, niin 2 kuukauden jälkeen mä en jaksaisi enää julkaista mitään. Mä ei niinku kiinnostaisi. Jep. Mutta sä varmaan silloin, kun sä teet Mäkkäri freestylin, että sä silloin kun varmaan ajatellut, että susta tulee niinku ammattiräppäri. Jep. Mitä sä päädyit Yleen sitten töihin striimaamaan? Ne koodas. Sanotko se Ylelle vai yleisesti? Ylelle. Joo. Mä olin striimannut mun omalle Twitch-kanavalle, jollekin muutamalle katsojalle, handful of katsojia. Sitten mä duunailin silleen jonkin aikaa, vähän TikTokia kanssa, ja sitten yhtäkkiä Yleltä tuli sähköpostia, että on tulossa uusi tämmönen pelikanavakonsepti, striimaus, että olisin kiinnostunut. Ja mun ensimmäinen ajatus, että miksi vitussa minä? Mä olin niinku silleen, että niinku, kai te tiedätte, että kukaan ei katso mua. Niinku, ja silleen, niinku, että mä olin, että tässä ei ole mitään järkeä. Mutta ne oli löytänyt mut, skautannut mut, hullu skautti mä sanon. Koska mistä ne edes löysi mut. Mutta kuitenkin loistava skautti. Ja sitten Luuttiklubi alkoi ja mä olin siellä mukana. Eli sekin on vaan niinku tapahtunut. Joo. Meissä on se sama, että kummallakaan ei ollut mitään plääniä missään vaiheessa. Siis kaikki mun asiat, mitä mulle on tapahtunut, on tullut legit TikTokista. TikTokin kautta. Joo. Epäsuorasti tai enemmän suorasti. Mä oon aina sanonut, että mä oon koko elämäni vaan tehnyt sitä, mikä mun mielestä tuntuu mukavalta nyt. Ja mistä ehkä mahdollisesti joku maksaa mulle joskus rahaa. Mutta se on niinku enemmän mennyt se edelle, että mikä on mun mielestä niinku mielenkiintoista kivaa. Ja sitten ne on aina vaan niinku poikinut eteenpäin ja enemmän ja enemmän juttuja. Ja kaikki loppujen lopuksi ruokkii toisiaan vielä enemmän eteenpäin. Mutta kyllä mä välillä oon myös kokenut semmosia vitun meltdowneja siitä, että mulla ei ole mitään plääniä. Mulla ei ole mitään koulutusta, mulla ei ole mitään suunnitelmaa, mulla ei ole mitään visio, mulla ei ole mitään jengi kysyä, mikä on mun niinku unelma. Ei mulla ole mitään semmoista. Koska mulla on tiiäks ollut frendejä ympärillä, jotka on silleen niinku artisti. Mä haluun olla räppäri, mä haluun olla vittu lääkäri. Tiiäks niillä on se joku yksi juttu, minkä takia ne elää. Ja sit mä oon silleen, no vaibailee, tiiätkö?
Mä tykkään tehdä tosi paljon erilaisia asioita ja mä niinku tykkään mun elämästä tosi paljon. Mutta sitten välillä tulee semmoinen meltdown, että missä ei ole mitään järkeä. Joo, mulle tuli hetkellinen semmoinen, kun joku oli mulle silleen, oliko se, kun oli Tavastialla se Fountain lanseerauskeikkameininki. Sitten mä näin mun vanhan ystävän, ketä mä olen nähnyt pitkään aikaa siellä jatkoilla. Ja sitten oli silleen, mutta hienoa nähdä, että sä oot löytänyt sun jutun. Sitten mä olin niin. Jep, mun jutun. Tää on mun juttu. Sitten mä olin vähän silleen, onko tää nyt se mun juttu vai? Sitten mä olin, tuli hetkellä semmoinen, wait a minute. Ei, nyt ei ole enää vaihtamista, mutta tää on nyt the juttu. Oh, shit. Koska mulla on kanssa, mä oon aina ollut silleen, että teen sitä, mikä tuntuu hyvältä nyt, ja se todennäköisemmin kantaa hedelmää kuin se, että tekee jotenkin suunnitelmallisesti. Me en tiedä lainkaan pitääkö paikkaansa. Todennäköisesti ei. Suunnitelmat on aika hyviä yleisesti sanoen. Niin, mutta mulla on sellainen fiilis, että jos mä teen suunnitelman liian pitkälle aikaa, niin sit se rajoittaa mua tekemästä jotain muuta, joka saattaa tuntua oikeammalta siinä hetkessä. Et jos mulla on joku 5 vuoden plääni nyt, mutta 3 vuoden päästä mua ei enää kiinnosta vittuukaan se juttu, mitä mun pitäisi tehdä sitä 5 vuoden plääniä varten. Niin onko mun mitään järkeä tehdä sitä enää? Niin. Ainoa, mitä mä oon miettinyt niin kuin lähiaikoina on silleen merkityksen tunne, mutta tämä podcasti on niinku se, mikä, tai podcastaaminen ylipäätään ja se palaute, mitä mä saan ihmisiltä siitä, niin se on se, millä mä täytän niinku mun merkityksen tunteen tarpeen. Mutta just se, että hauskoja TikTokkeja on tosi kiva tehdä, lyhyt videot on silleen intohimoduuni siinä, että se tulee multa luonnosta ja mä rakastan sitä. Mutta siinä päivänä, kun mä makaan mun kuolinvuoteen, niin en mä välttämättä mieti silleen, että onneksi mä tein 43 000 TikTok-videoa. Onneksi se on se, mikä musta jää. Ikuisesti. Kun sitten tosi monet näistä ammateista, mitä mä teen, että se vaikuttaja DJ, niin ne ei kuitenkaan ole sit silleen yhteiskunnallisesti tai mun sielullisesti kauhean merkityksellisiä. Mutta sitten podcastaaminen, voisin kuvitella, että noi sun biisit on se, mistä se tulee. Jep, kyllä, jos mä mietin mun asioitani jälkiä, niin mitä, jos nyt kuolisin, niin mitkä jäljet olen jättänyt, niin kyllä biisit on niin se merkityksellisin. Meillä on myös, hei, fun fact. Fun fact. Meillä on täysin sama syntymäpäivä AKK. Täysin. Sama päivämäärä, sama vuosiluku. Mä oon syntynyt aamulla. AK on allegedly syntynyt illalla. Se ei ole vieläkään selvittänyt tarkkaa kelloaikaa. Mut me ollaan 27. Oi juma. Mulla on käy silleen, että kun vuosi vaihtuu, niin mä oon jo hyväksynyt 28. Niin 27 oli silleen, young kloppi. Joo. No, täytetään 28 tänään vaan. Onko sul mitään fiiliksiä niinku vanhenemisesta tai ajankulusta tai ehkä niinku... No mä voin pohjustaa sillä, että musta tuntuu, että ensinnäkin se on ihan mielipuolinen ajatus mun mielestä, että 18-vuotiaana ihmisten pitäisi päättää, mitä ne haluaa tehdä elämällään ja sen perusteella hakea, niin kuin opiskelee ja mennä niin kuin siihen ammattiin. Mä muistan jo silloin lukiossa, kun piti tehdä kurssivalinnat sen perusteella, että mitä kirjoittaa. Joo. Ja sä oot joku 16. Mä olin silleen, mikä tämä, miten niin? Joo. Mä barely vittu saan sukat jalkaan. Ja sä oot mulle silleen, että hei nyt valitse sun tulevaisuuden ammatti. Mä muistan, mä olin aidosti vihainen. Mä olin silleen niinku, teki mieli rikkoa kaikki, koska mä olin semmoinen. Toi on muuten juttu musta. Mulla on edelleen toi, teinivuosina oli pahempi, mutta jostain syystä semmoinen niin kuin, mä en tiedä, onko se auktoriteettiongelma vai mikä, koska mä koen, että mulla ei ole auktoriteettiongelmaa, mutta just jos on jossain systeemissä jokin sääntö, niin sitten mun tekee mieli vaan olla silleen Ja siis mulla toi menee siihen, että jos mä oon tällä hetkellä, jos mä ajattelin nyt, että hei mä nousen tosta ja haen ton mun puhelimen, ja mä oon just tekemässä sitä, ja sit sä sanot mulle, että hei nappaaks ton puhelimen tosta, niin mä heti ei vitus. Joo. Mä olin tekemässä se anyway, mutta nyt kun sä käskit, niin ei vitus. Mutta toi on niinku, toi on nyt aika perus, mä sanoisin, että hyvin moni ihminen kokee, mutta mulla on semmoinen niinku, että varsinkin jotenkin kouluaineissa tai jossain oli silleen, että hei, kirjautukaa sitten tähän BookTech-appiin, että täältä te näette näytöt, niin mä olin, en vitus. Silleen, mä valitsin oudoimmat tämmöiset tappelut, mitkä ottaa, mutta ne oli just noita. Joo. Ja mä en tiedä miksi, ja edelleen Zürich joskus se nostaa päätään. Että tulee joku tämmöinen käytännön asia, joka hoidetaan tällä tavalla täällä, ja mä olin, toi on paska juttu. Tossa ei ole mitään järkeä. Joo. Sitten olisi lukiossa pitänyt päättää kurssit, mitä kirjoittaa ja kirjoitusten jälkeen päättää koulu, mihin menee ja sitten koulusta mennä suoraan siihen ammattiin. Ja toi on mun mielestä mielipuolinen ajatus, koska siis musta tuntuu, mä tein
ikävuodet 17-vuotias tähän päivään. Mä oon ollut yrittäjä kohta 10 vuotta. Mä oon 18-vuotiaan perustanut toiminut, mutta 17-vuotiaan aloittanut niin tekee yrittäjänä hommia. Ja mä oon tehnyt tosi paljon kaikenlaista. Mä oon coachannut crossfittiä, mä oon video- ja valokuvannut, mä oon podcastannut, mä oon tehnyt vaikka ja mitä. Ja musta tuntuu, että 25-vuotiaana mä vasta tiesin silleen, että mistä mä tykkään, mistä mä en tykkää, missä mä oon hyvä, mitkä on mun vajeet. Ja silleen vasta 25-vuotiaana alkoi hahmottua se, että mitkä on oikeasti niitä juttuja, joka olisi niin kuin mun, onko se japanilainen konsepti ikigai? Onko se tuttu sulle? Ei. Se on niin kuin sit kun 3 asiaa kohtaa. Eli se on joku, missä sä oot hyvä, joku, mistä on hyötyä sun ympäristölle, yhteiskunta, lähipiiri, mikä vaan, ja joku, mistä sulle voidaan maksaa rahaa. Okay. Niin sit kun sä keksit ton, niin se on niinku sun, toi joku, mistä sun maksetaan rahaa, niin se on tietty vähän kapitalistinen klangi siihen, mutta silleen me eletään kapitalistisessa yhteiskunnassa, niin se on niinku sun elämän tarkoitus. Aivan. Niin vasta 25-vuotiaana musta alkoi tuntua, että mä oon silleen sen verran tutustunut itteeni, että mä pystyisin sanoa noit. Ja sitten nyt 2 vuotta myöhemmin 27 mä oon aina ollut silleen aika itsevarma äijä ja mua on hyvin vähän kiinnostanut ihmisten niin kuin mielipiteet. Totta kai niin kuin silleen terveellisellä tavalla me eletään laumoissa ja totta kai ihmisten mielipiteet kuuluu kiinnostaa, mutta silleen niin kuin sä tiedät mitä mä meinaan. Niin nyt vasta musta alkaa tuntua, että mä alan olemaan silleen niin kuin kokonainen ihminen ja tuntee itseni. Jep. Onko sul, miltä tuntuu olla 27? No tietenkin jatkuvasti mulla on mielessä semmoinen vähän että olen perässä muista. Hyvin perinteinen ihmiskokemus. Niin. Mutta mä niinku just mietin tossa, että muistan 25V mun synttäreinä, tai siis meidän synttäreinä, kun me täytettiin 25. Niin mun mutsi piti joku pikku toastin siinä ja sitten se just sanoi silleen, että 25 vuotta, 1/100 ja sitten se oli silleen, että nyt musta tuntuu, että sä oot vihdoin, niin kuin, että sulla menee hyvin, että sä oot löytänyt sun jutun ja näin. Niin musta tuntuu, että mulla kanssa sitten oli 25 oli, että silloin mä aloin vähän löytää, että okei, niin kuin sisällöntuotanto, musiikki, tämmönen luovat asiat on mun se, mihin mä automaattisesti niin kuin ohjaudun. Että se on niin kuin mun juttu. Että mä oon aina ollut sillä, kyllä mä niin kuin edelleen olen Helsingin yliopistossa ympäristötieteiden kandidaattia yritän tehdä. En ole kandidaatti vielä, mutta almost there. Mutta se on ollut aina ihan vitun perseestä. Mä vihaan opiskelua. Mä oon tehnyt sitä koko elämäni ja panostanut siihen, koska mä oon ollut silleen, että niin pitää tehdä. Mutta se ei ole ikinä ollut semmoinen, että mä oon silleen, vaikka ympäristötieteet on mielenkiintoinen aihe, niin kuin ympäristö, biologia, kaikki tommoiset asiat, mistä mä oon tosi kiinnostunut, mutta se opiskelu on ihan hirveetä. Se on niin perseestä, kun sun pitää niin kuin tehdä asioita. Niin se vaan niin kuin ei ole yhtään silleen. Kyllä mä edelleen pidän mielessäni sitä, että jos nämä mun luovat asiat epäonnistuu, niin sitten mä hoidan sen koulun ja menen töihin. Mutta ja mä olen hävittänyt mun punaisen langan mun asiassani. Ei me semmoista välttämättä tarvita. Mä en tiedä, mistä mä puhuin. Miksi mä otin ton puheenvuoron? 27 ikävuodesta puhuttiin. Niin puhuttiin siitä, joo. Niin edelleen ootko kirjoilla koulussa. Joo, mutta siis musta tuntuu, että mulla on sellainen olo, että mä oon nuori pojankloppi, mutta vähän väliä, kun mä näen jonkun tyypin vaikka TikTokissa, joka on selvästi aikuinen ihminen ja sitten sanoo, että se on 21. Niin mä olen wow, aivan! Ja sitten mä oon silleen. Mutta se on mun mielestä their laws. Mun mielestä toi on kirous tällä hetkellä tuossa nopeasti kehittyvässä ja etenevässä sosiaalisen median aikakaudessa, että jengi jotenkin kuvittelee, että sun pitäisi sun 20 aikana kasvaa niin kuin kokonaiseksi aikuiseksi ja että 28-vuotias on, tiedätkö vittu ank. Toinen jalka haudassa. Ja silleen, joo, mä hiffaan ank niin kuin läppänä, mä heitän sitä itekin. Mutta silleen, että tiedätkö, 30-vuotias on vielä aika silleen.
kesken elämän alussa. Joo. Ja mä siis oikeasti niin ikäkriisi, mulla on paljon ystäviä, jotka on ollut ikäkriisiä jossain 25-vuotiaasta asti, niin mulla ei oikeasti ole koskaan ollut ikäkriisiä. Mulla ei ollut ikäkriisiä, mutta mulla on kyllä ajan kulumiskriisi. Joo, aika kuluu koko ajan nopeampaa ja nopeampaa, ja jos tämä nopeneminen jatkuu tätä tahtia, niin kohta mä kysyin, mä mietin joskus, koska just se, että aika menee koko ajan nopeammin, mitä vanhempi sä oot, koska se on pienempi osa sun elämää, mitä sä oot kokenut. Sitten mä olin silleen, sitten mä olin miettinyt, että onko 25 sitten niin kuin elämän puoliväli, subjektiivinen elämän puoliväli, koska jos se nopeentuu samaa nopeutta kuin se ikä, niin sittenhän 25 on puoliväli, jos sä elät vaikka 100-vuotiaana. Älä tommosia puhu. Ja sitten mä kysyin sitä vielä, niin varmistin sen matemaattisesti, ja se piti paikkansa. Älä tommosia puhu. 25 on puoliväli sun elämää. Ei oo. Mä en suostu tuohon. 25 on myös puoliväli sun elämää. Turpa kiinni. Okay. Mulla olisi vielä kauheasti kaikkea puhuttavaa. Lisää! Meillä loppuu aika. Puhutaan lisää! Sä voit tulla uudestaan. Puhutaan lisää! Mutta mä kysyn sulta, mä en tiedä vielä tuleeko tästä nyt niinku joka jakson loppukysymys, mutta mä kysyin Miikolta viime äänityksistä, niin mä nyt testaan tätä sulle. Okay. Kun kuitenkin poikien juttuja on podcastin nimi. Millainen on hyvä äijä? Turvallinen, vastaanottava, lämmin, hymyilevä. Huomioon ottava, välittävä, kaikki toi. Hyvä äijä on semmonen äijä, joka ei ole hostile. Lämmin, hyvä energia. Hyvä vastaus. Kiitos Ako. Kiitos.